Että pääsee vihdoin pelaamaan. Jep. Tää servoa kyllä pääsee. Nää on kyllä hienot maisemat täällä Ai kukkulan joo. päällä. Ei, tuo ruinisporta, ei käydään kattoo. Missä? Täällä. En mä näe sitä. Mä näin just toisen. Tuo tuho valtalaisia. Häh? Tuo tuho valtalaisia. Mutta Oi. Okei, nää rupeaa vaihtaa. Jep. Jep. Okei. Ottaa. Tämä. Äijä. Roidi kumpee vaan mut ihan huono. Äijä mä en nyt. Okei, mä en nyt. Ei, kun tää poppas toi... Mä en nähnyt sen. Oi. Badrik. Mihin se yksi katos? Mihin se yksi? se katos. Ne katos kumminkin. Ei oo ihan sama. Ei. Et sä viatu. Joo. Kinetsi, et sä viatu. Äijä, se on vipu. Se on vipu. Äijä. Se on vipu. What? Äijä. Kuka söi? Mulla. Lohtpää! Pulmo! Tää oli tässä. Tää ei ollut tässä. Tää oli tässä. Äijä, muuttako teitä on? Te tuutte ryöstää mies peaan, tää todellakin on tässä. Ne lähtee. Ei. Mä en pääse mukaan jokin tänne. Ei sä ei lähtemässä mihinkään, eihän mä näe. Ei, te ette tätä meille! Te ette tee meille! Otatko tosiaan me kaksi täällä arvioidaan. Tuu. Elkkus on. Tänne. Missä nää on siinä? Ei! Tuu tänne. En mä pääs! Mitä? Äijä, mitä tähän on? Oh no! Okei. Äijät, rauhoittukaa!
my god, oh my god, oh my god. Okei. Tule nää. Valkkusa. Joo moi. Eikä tehkö vasta pois tuolta, koska piti kaivaa ylös. Niin. Tällä on jollakin joku punainen. Au. Jollain on joku keltainen. Tiedätkö mitä? Näitten johtaja Joina. Ja jos näet... miksi tää... Mulla loppuu vähän niinku toteemit. Kello kun sä tajuut, tää oli tässä. Au. Oh shit! Miksi tää oli tässä? Tää legit oli pulma tässä. Se oikeasti koko ajan jää tuo Tajuut loppuun. sä et Ei se ole niin vaikeaa. hankkia meidän... Ei! Sä et voi tuu varastaa meidän peaa. Eiks mulla oo toteemeja? Mulla ei oo toteemeja. Pitäisikö pulma lähteä kohta? Varmaan. Oota, Elkku, sä älä please tapa mun loppupearlit. Ei mua kiinnosta. Mä haluaisin kurkistaa tonne mun sulkkariin. Tiedätkö mitä? No, Sä sanoit, että tää oli nyt tässä. Oh. Niin tiedätkö mitä? Niin oli sunkin. Au. Ois tuo! Pulma. Pulma. Miten sä oot sanonut damage? Pulma, pitäisikö lähteä? Kohta puolen. Vedetään pulma ihan out of geari. Sillä legit masenttaa. Miksi tää ei toimi nää roketit? Elkku, sä vaan... Äijä, mitä sä teet? Mä tapaan sua jengi ja
Heikkous, miksi täällä yhdellä on netteröitä? No sori. Mitkä ne sun trimmit on, Elsa? Mulla on varakiaru sitten. Tää tyyppi. Netsin kiroileva!